Jaakko Dahlback, Yliluonti-studion El Jefe-päällikkö niin sanotusti. Joo, tosiaan ennenhän meitä oli 2. Nyt meitä on enää 1. Toki kuva- ja editoripuolella löytyy sitten Janne, mutta kun Janin poismeno, Janin kanssa Ylilyöntiä lähdettiin tekemään Kyllä. 10 vuotta sitten. Ja no vitsi, aika menee nopeasti. Kesäkuussa Janihan lähti ajasta ikuisuuteen, niin Ylilyönnin vetovastuu sitten jäi meikäläiselle, mutta tässä mennään eteenpäin. Niin, hiljaa pitää mennä. Se vaan kuuluu siihen elämään ja Jani oli tosi hyvä tyyppi, iso sydämellinen kaveri, teki hyvää duunia. Mutta hei, aika harva tietää sun kamppailutaustasta ja missä kaikissa ottelussa oot ollut ja missä maissa oot otellut, niin tänään lähdetään vähän purkamaan niin sun taustaa. Se on musta jotenkin aina kiusallista. Mä tykkään hirveästi kamppailulajeista. Mä tykkään niin olla valmentajana ja mä tykkään olla asiantuntijana ja pyöritellä ja väännellä ja käännellä. Mutta jotenkin itsestään puhuminen, niin se on jotenkin tosi nihkeetä. Mutta ei kai se niinku, minä vastaan kun kysytään. Kyllä, mutta se on tähän, tiedätkö, liittyy aika paljon monen kamppailulaji harrastajat, ne ei halua mielellä puhua omasta itsestään välttämättä. Ja siinä on omalla tavalla hyvät asiat, mutta se, että sit kun puhutaan siitä, että sä oot asiantuntija, niin ihmiset varmaan vähän ymmärtää vähän paremmin, että miksi sä voit olla niinku vaikka asiantuntija vaikka tainyrkkeilyssä, että kun sä oot käynyt itse aika niinku syvällä siellä, syvässä päässä niinku ottelemassa. Kerros vähän sun kamppailu-urasta. No mä kerron kohta, mutta eka mä sanon sen, että musta tuntuu melkein jopa niinku vapauttavalle, että mulla on ollut semmosia jotain nuorempia valmennettavia, joita mä oon valmentanut vaikka vuosia, useamman vuoden. Ja ne on tykännyt käydä mun treeneissä. Ja sitten ne kysyy jossain kohtaa, oot sä Jaakko koskaan itse muuten kokeillut otella? Ja ne on tietämättä tätä, niin ne on kokenut, että mä oon ollut hyvä valmentaja. Se on mulle melkein ehkä isoin kehu, mitä mä oon voinut saada. Kun kamppailulajithan on useasti semmoista, niihin liittyy vahvat henkilöt ja semmoiset meritit ja niin ja kultit, ihmisiä palvotaan. Ja mä itse vierastan sitä tosi paljon. Kyllä. Niin ehkä se jotenkin sitten, toki onhan tämä mun työ ja pitää osata asioita ja pitää ymmärtää asioita ja jostain se tieto tulee, että ei itsestään ole niinku taivaan lahjana tullut, mutta tavallaan tosta niinku lähtökohdasta se on niinku oma lähestyminen siihen. Eli sä oot vähän tämmöinen niinku mystinen mies, mistä ei liiku tarinoita. No ei ne tarinat ole hirveän mielenkiintoisia, että ehkä se mystiikkakin liity kamppailulajeihin. Jos katsoo Ninja-leffoja, niin kaikki on niinku salamestareita. Mutta en mä oikein ole semmoinen niinku mestarikaan. Mun mielestä vaan ne mun jutut ei ole niin mielenkiintoisia, kun muiden jutut on paljon mielenkiintoisempia. Totta kai, mutta nyt kun me käydään näitä juttuja läpi tässä, ne on mielenkiintoisia. Niin. Ja sitten mä vielä lisään, ennen kuin mennään niin kun jotenkin menneisyydessä eläminen ei ole yhtään niin siistiä kuin eteenpäin katsominen. Totta kai asioista pitää oppia. Tykkään historiasta niin kuin yleisesti. Kyllä. Mutta jotenkin niiden niin kuin omien juttujen vatvominen, niin se tuntuu silleen niin kuin vähän kiusalliselle. Että maailma on erilainen kuin se oli silloin ja se on menossa erilaiseen suuntaan. Niin vähän tuntuu, että ne on irrallaan ajasta sitten, kun niitä nyt veivataan. Mutta mitä sitten? Kyllä. Ja kyllä mä muistan samanlaisia tarinoja, kun mä olin jossain ulkomailla opettamassa ja sitten on ollut niiden vaikka opetusnäyttö. On se vaikka kaavakuulaajakoulutus tai ollut kamppailukoulutus, mitä vetänyt. Ja sitten se ihminen on välttämättä kertonut, että se on judon maailmanmestari. Joo. Ja sitten kun se rupeaa vetämään ja tekemään, niin sä katot sille silmät auki, että vau, toi jätkä on muuten hyvä. Ja sitten jos toi fiiliksen saa valmennuksessa nuorille oppilaille, niin toihan niinku super mahtavat. Että tossa on niinku paljon hyviä pointteja kyllä, mitä sä tuot esille. Että siitä tulee hyvä mieli. Niinpä. Ja onhan kaikki hyvät urheilijathan ei ole hyviä valmentajia. Kyllä. Ja ei ole, siis ihan itse asiassa eilen oltiin treenaamassa ja Espoon Thai Boxing Clubin päävalmentaja Christopher Björkstrasti, joka on ihan Suomen parhaita tainyrkkeilijöitä, pohti tuossa, että kun heillä on uusia valmentajia, tarvitaan lisää valmentajia ja osaamista pitää olla. Ja sitten sekin sanoi, että kyllä se on vain näin, että kuitenkin tärkein taito on ne sosiaaliset taidot. Että varsinkin puhutaan harrastelijoista, niin jotenkin kun se tulee joltain muultakin, niin mä mietin muuten aika pitkälti samalla lailla, että taitoja voi oppia ja osaamista voi oppia opettamaan, mutta jos olet munapää, niin enkä viittaa meidän ulkoiseen habitukseen, mutta siihen käytökseen, niin sitä ei ehkä pysty sitten hoitaa. Ja siis kun sä sanoit tuonne, että kaikki kilpaurheilijat, entiset kamppailuurheilijat ei ole välttämättä niitä parhaimpia valmentajia,
niin se varmaan tulee just kun sä viittasit tuohon munapäähän, että sun vähän mulkku. Koska jos sä oot menestynyt kamppailemaan, niin sun pitää olla aika itsekäs. Ja sit, kun Ainakin usein. Niin, usein. Ja sit sä reenat aika paljon kavereitten kanssa, joudut olemaan aika paljon yksin niiden synkkiä ajatusten kanssa, niin kyllähän se rakentaa sun semmoisen tietynlaisen profiilin ja suojakilven siihen eteen. Ja sit kun sä meet siitä valmentajaksi, niin kyllä aika moni sanoo, että toi vetää kovin reene, mutta se on ihan kyrpä. niin. Se on aika arkista ja jotenkin mä toivoisin, että se ei ole se niinku, että se olisi enemmän poikkeus kuin sääntö. Kyllä. Vaikea tietenkin sanoa, että onko se näin, mutta... Joo. Mutta kyllä asiat on kehittynyt eteenpäin. Et se mitä me ollaan aloitettu, niin silloin on ollut ne, että toi jätkä on se ja se on tehnyt näin ja näin. Ja sitten ollaan kuultu niitä tarinoita ja siellä on ollut tosi tiukka kuri. Mutta kyllä nyt sä näet nykypäivänä aika paljon, niin valmentajat hymyilee, heittää läppää, keskustelee. Sitä ei ennen ollut. Niin. Siellä ei hymy tullut. Kehuttiin ehkä kerran vuodessa, että hyvä Jaakko. Nyt se menee vähän paremmin, mutta vieläkin on tekemistä. Joo, toi oli hauska sanoa, että jengissä liikkuu juttu, että joku pystyy potkaisemaan näin korkealle tai tekee spagaatin. Että niin se jotenkin, ja kaikki juttuihan ei pystynyt aiemmin tarkistamaan. Et nyt kuitenkin meillä on semmoinen niin ihana internet, mikä niin yleensä kertoo aika pitkälti kaiken. Että kaikkien meritit on tarkistettavissa ja tarinat on tarkistettavissa. Että ne ihan kaikki uskomattomat legendat niin ei enää niin kuin välttämättä kestäisi päivänvaloa. Että kyllä mäkin olen kuullut kaikenlaisia juttuja niin kuin jonkun ninjataidoista. Että mä oon miettinyt, että sä et voi olla tosissaan, kun sä kerrot tota mulle. Että mä en usko tota, vaikka mä oon 15. Kyllä, ja nuoremmatkin on fiksumpia, kun niillä on sitä tietoa ja tietämystä. Ja silloin totta kai niin, ei ollut nettiä. Sä tilasit Black Beltistä jotain VHS-kasetteja ja niissä löysit ehkä Passrutteen ja mitä siellä on näitä vanhaa tyyppejä. Niin sieltä sä löysit varsinkin itsepuolustuslajeissa, niin ei ollut kuin tiettyjä tyyppejä. Ja sit sä pidit sitä niinku raamattuna siinä, kun et sä tiennyt mistään muusta paremmasta. Mutta hei, nyt mennään siihen sun kamppailuuraan. Nyt sun on pakko paukuttaa henskeleen. Niin mistä oot lähtenyt nuorena jätkänä liikkeelle? No, vuonna 90 hyppäsin Helsingissä semmoiseen Shaolin Kung Fu -seuraan, missä tosiaan sitten aika nopeasti siirryin niin kuin siitä Kung Fu-hommeleista potkunyrkkeilyyn ja kilpailinkin siellä sitten aika nopeasti, koska eka matsi on ollut sitten ehkä 91. Ja 95 oli itselle semmoinen ensimmäinen niin kuin vähän niin kuin onnistunut kilpailuvuosi sitten, että voitin SM ja Finnish Open ja nappasin sitten vielä MM:istä pronssia. Ja nämä kaikki niin kuin alaikäisen niin kuin aikuisten sarjoissa. Se kuulostaa tosi merkittävälle, mutta taas on nyt ollut sitten vähän erilainen silloin ja ehkä sitten oli vain niin kuin onnistunut vuosi itseltä. Mut se oli semmoinen, että mä tajusin, että tässähän vitsi on jotain tekemistä ja tässä on ihan järkeäkin, että voi niin kuin jollain lailla onnistua. Ja se oli aika semmoinen koukuttava sitten siinä. No, mä oon ollut silloin sitten niin vissiin lukion tokalla. Ja sitten varmaan tajusin, että ehkä tätä voisi tehdä enemmänkin. Ja lukion jotenkin sitten klaarisin läpi ja jotenkin sitten en keksinyt mitään muuta järkevää tekemistä, niin pysyin sitten kamppailun parissa. Ja ennen kuin mennään eteenpäin, niin potkunyrkkeilystä tähän aikaan, kun itsekin olen aloittanut joskus potkunyrkkeily 13-vuotiaana, niin siellä oli tohvelit. On nyt edelleenkin yläpotkunyrkkeily käytän niitä semmoisia. Tohvelit ja pitkät satinihousut. Käytetäänkö muuten pitkiä satinihousuja? Edelleen niissä full contact-otteluissa käytetään. Missä sitten vaikka Saarama Jusan poika Akseli Saarama ja Jaakko Haanpää ja Tatu Maunu kilpailee. Ne vetää niissä hyvähousuissa edelleen, karatehousuissa. Kyllä niissä on jotain tunnelma mennä. Mulla on vieläkin mun vanha potkunyrkkeilyhousut. Ei kyllä enää päälle, mutta tiedätkö se, että se on pitkät silkkipöksyt. Niin siinä on jotenkin, en mä tiedä, se perinne on ollut niin pitkä. No esimerkiksi tainyrkkeilysortsit on ollut melkein ihan samanlaiset, tiedätkö 30 vuotta. Niin ainakin. Vähintään. Niin on siinä myös nostalgia. Joo. Mutta mä hyppään tosta sit, kun Shaolin Kung Fusta häippäsin Combat Academy Finlandiin, Kanka Ari vuonna 1996 mut ja Reimon Peten sinne palkkasi coachaamaan ja kilpailemaan. Ja se oli ensimmäinen kerta itselle, että rupesi saamaan niinku palkkaa siitä, niinku valmentamisesta. Ja
se ei ehkä ole ollut silloin Ysärin puoliväli nurkilla mitenkään semmoinen niin sääntö, että se on vähän harvinaisempaa. Ja sitten myös siinä samalla tuli sitten semmoinen selväksi, että kun sä oot töissä, niin sä oot myös töissä valmentamassa. Että se ei ole mitään niin hupailua ja juttelua, että sitten myös sulla on vastuut ja velvoitteet valmentajana. Se oli mun mielestä semmoinen, niin kuin, mitä mä itse pidän tietynlaisena niin kuin arvokkaana asiana oppii. Että ensinnäkin, että sun työllä on joku arvo, mutta samalla kun sä saat siitä jotain, niin sulla on myös vastuut ja velvoitteet. Ja edelleenkin musta tuntuu, että ihmiset ajattelee monesti, että kun jostain saa rahaa, niin sitä annetaan sulle vain niin vähän hyvän tekeväisyyttä tai sen takia, että sulla on joku status tai sulla on mustavyö tai sulla on joku mitalli. Kyllä. Niin se kyllä niin kuin rapisi heti. Joo. Ja, minkä ikäinen sä olit silloin? no mä oon syntynyt 77, että onkohan me sitten ollut 19. Niin, joo. Me ollaan aika samoihin aikoihin ruvettu vetämään molemmat niinku treenejä. Mä mä aloitin kyllä vetämään, mä oon ekan peruskurssin vetänyt vissiin 92, että siitä eteenpäin mä oon vetänyt niinku treenejä. Mutta oli silloin, mut niinku palkattiin. Niin. Meidät ostettiin sieltä niin sanotusti kasvattiseurasta ulos. Tuo on tosi harvinaista ollut tuohon aikaan. Niin on. Koska edelleen on todella vähän ammattivalmentajia, ketkä saa niinku liksaa, että vetää kamppailulajeja. Ja nyt puhutaan kuitenkin Suomessa niinku ry-toiminnasta. Ja se on ollut aika harvinaista, että olet saanut liksaa siitä. Itsekin sai silloin liksaa, mutta se oli tiedäks siihen aikaan kilometrikorvauksia ja tämän tyyppisiä juttuja. Se ei ollut täyspäivästä. Että mitä enemmän vedet tunteen, niin sait rahaa. Mutta siihen aikaan kyllä tehtiin selväksi, mikä se vastuu on. Ja jos sä oot hoitanut reenejä hyvin, ja niitähän mitattiin pyökokeilla ja kaikilla muilla, tai potkunyrkkeilyskilpailuilla, niin kyllä sitten niinku sanktio tuli aika pahastikin sit sieltä. Sen kyllä kuuli. Joo, ja mun mielestä on ihan hyvä. Mä tykkään siitä, että työtä arvostetaan ja sitten taas, niin jos ei sitä tehdä hyvin, niin siitäkin voidaan sitten sanoa. Kyllä. Että tietenkin sekin pitää hoitaa asiallisesti. Ei niin perseily mihinkään suuntaan työn tilaajalta tai työntekijältä on missään tapauksessa oikein. Mutta ne on mun mielestä arvokkaita asioita ja tietenkin normaali työelämässä sitä, niinhän silleen toimitaan ja edelleenkin toimitaan. Kyllä. Joo, ja sä edustat sitä brändiä, sitä salia. Kyllä. Että sun pitää olla roolimalli, että sä et voida apinoida humalassa esimerkiksi. Niitä hakkaa paskempia siellä salilla, että sulla on niinku ihan oikeasti sellaiset velvoitteet ja säännöt. Kyllä. Ja ne on edelleen monilla vähän niinku hukassa. On. Hyvät tavathan ei ole muotia. Tämä on aihe, mistä Karuherra Mesikämmenen kanssa säännöllisesti podcasteissa puhuttiin, että yleissivistys ja semmoiset hyvät tavat, niin ne on valitettavasti katoava luonnonvara. On. Et perseily ja kusipäisyys on niinku kovinta valttia TikTok-kansalle. Se valitettavasti on. Ja sillä pääsee muutama vuotta eteenpäin, mutta se polku loppuu aika nopeasti sit oikeasti. Ja mitä kamppailulajin valmentajalla pitää ymmärtää, että jos nyt nuoret kuuntelee tätä ja toivottavasti kuuntelee, niin kamppailuvalmentajalla on iso vastuu. Sillä on tosi paljon auktoriteettia. Että se voi käyttää sitä auktoriteettia väärin, sitä valtaa. Voi ohjata ihmisiä ihan väärään suuntaan. Että se täytyy muistaa, että sulla on tosi paljon valtaa, että sulla on periaatteessa enemmän valtaa kuin opettajalla. Että nuoret kuuntelee kamppailuvalmentaa enemmän kuin vaikka koulun opettaja, ellei sillä ole vahva auktoriteetti. Toi on tosi totta ja yleensä mun mielestä semmoinen hyvä tapa. Muistan kyllä koulun penkillä, vaikka ne on ollut hirveän hyvä koulussa, mutta arvostin tosi hyviä opettajia, jotka paneutui ja otti oppilaita mukaan. Ja niissä aineissa, missä oli opettaja sellainen, mikä tempasi mut messiin, niin mäkin jopa pärjäsin. Niin ajatellut sitä, että itse opettajana, valmentajana niin pyrkisi siihen samaan, että toimisi esimerkillisesti, tulee ajoissa ja on aina kaikki kamat, niin asiaan kuuluvat kamat, jos joltain puuttuu, niin sulta löytyy sillekin kamat ja käyttäytyy, niin kuin, pyrkii omalla esimerkillään sitten antaa ihmisille semmoista, että nekin voisi toimia näin. Vaikka mä nyt sanon, että mä oon täydellinen, mutta kuitenkin, että itse käkäile ja hölmöile liikaa. Ja onhan tässä tarinoita, että kamppailuvalmentajat on käyttänyt niitä omia oppilaita tietyllä tavalla hyväksi. Että naapurimaassa Ruotsissa otettiin arvoautokuljetuksia, ryöstettiin ja tehtiin huumekauppaa kamppailupiireissä. Niin siinä on se just, että siinä on esimerkki, että paljon voi olla valtaa ja vaikuttaa nuoriin näissä asioissa. Mutta hei, sit sä pääsit duuniin, niin miten sitten? Mikä laji oli sitten seuraavaksi? Tai no siis potkunyrkkeilyhän mä siinä kilpailin ja tietenkin siis silloin Ysärin puolivälissä, niin kyllä päivätyö oli urheilukaupan alalla. Että sitten niinku toi oli niinku sitten ekstra noin valmennushommat, mutta
sitten jossain kohtaa sitten tainyrkkeily kiinnosti enemmän. Jomhodhan tuli siinä sitten samoihin aikoihin. 97 tuli mun mielestä Combatille, Jomhod Kiatadisak tuli valmentaja Jomhodin kanssa. Siis tuli reenattua ja sitten niinku pikkuhiljaa se potkunyrkkeilystä siirtymä tainyrkkeily alkoi. Oliko Jomhodin ensimmäinen taimaalainen, kun tuli Suomeen, ihan niin kuin valmentama tainyrkkeily, kun ne ei kovin helpolla tuu Suomeen? No, mä en muista, olisiko Janne ja Kaitsu Mustonen tuonut jotain muitakin sparraamaan niiden kanssa. Joo. Okay. Ja Jomhod sitten jäi. Ja sitten se oli noita sparraamassa Turussa ja sitten se on tullut mun mielestä lappukouras hakee duunia Arilta. Niin kuin kovin monilla taimaalaisilla, niin Jomhodillakin oli aikoinaan ja varmasti edelleenkin niin tämmöinen käsitys rahan käytöstä ja elämänhallinnasta ehkä erilainen kuin sulla ja mulla. Joo. Että tili on miinuksella ja jotain pitäisi tehdä, että voinko vetää treenejä, ehkä liioitellen. Sitten se tuli Combatille vetää treenejä ja se oli silleen tosi makeeta. Tämäkin on kuitenkin internetin alkuaikoina, milloin ei ole ollut vielä mitään tietoa etsittävissä. Että yhtäkkiä sä tiedät, että toi on se kaveri, ketä on ollut jossain Lumpinilla ja Ratchan videoissa, mitä me ollaan sitten WHO:ssa katsottu tai joku kertoo, että toi on Starba ja sitten se on siinä sun vieressä ja mä äsken sua lättyyn, niin kyllähän se on ollut makea fiilis ja totta kai siitä sitä oppii. Tiedätkö, kun tuommoista eksotiikkaa ei oikein enää ole? Ei joo, kaikki oli lähellä. Niin. Ja jengi ei matkusta. Tai vaikka matkusta, mitä sitten, mutta kun sä oot nähnyt se jo 1000 kertaa videolta, niin ei se muutu millekään. Kyllä, joo. Mutta mun on pakko sanoa, että mulla on yksi semmoinen pieni fanihetki tästä viime ajoilta. Toki sit Eeva Wallström ottelee Las Vegasissa puolustamassa titteliä ja Roy Jonesin järjestämässä illassa. Ja Roy Jones on yksi omia lempinyrkkeilijöitä kautta aikoja. Oltiin Roy Jonesin salilla ja Jones oli siellä itse reenaamassa isännöimässä meitä. Ja juteltiin sitten sen kanssa. Ja sitten mulla on kuvakin, kun se tekee mulle takakuristuksen. Se oli aika makea fiilis. Varsinkin kuristi. Niin, ja se tosi mukava jätkä. Ja ihan siis näin kuin me oltaisiin oltu tässä, että hän on kuitenkin yksi kaikkien aikojen parhaista olympia- ja ammattinyrkkeilijöistä. Niin sit tavallaan hänen tapaaminen ja hänen osoittautuminen vielä tuommoisikin ihan perusjepeksi. Niin. Tuli A-sarjan pikku Mersu siihen. Niin, toi on huikea. Vai GLA, kun se nyt taas on, mutta kuitenkin, ettei mitään niinku pröystäilyä. Niin mä muistan kans yhden, niin Bill Wallace, tämä potkunyrkkeilylegenda, niin Vegasissa törmättiin ja tosi ystävällinen herrasmies. Se tuli heti juttelemaan ja tältä mutta hyvin harvaan tietää, ketä on Bill Wallace, mutta niitä löytyy vanhasta Black Belt Magazinesta ja onhan nämä vanhat kuullut. Se on vähän niin kuin olisi nähnyt Chuck Norrisin. Niin, mutta Bill Wallace oli Suomessa ja meidänkin yhteinen ystävä Jan Tilles oli joskus haastattelemaan sitä Fight Sport-lehteä. Ja muistaakseni ehkä Tampereella, se oli jossain, mä muistan mikä sen kierto oli. Ja jos mä nyt en väärin muista, niin Tilles soitti mulle kotimatkalautasta, että Jaakko, että vittu mikä jätkä, että Bill Wallace, vai ehkä se oli Ruotsissa? Ihan sama. Jossain kuitenkin Skandeissa Jani oli sitä haastatellut. Et Bill Wallace oli sitä mieltä, että kun hän on jenkkien ulkopuolella, hän uskaltaa syödä vaan McDonaldsissa. Se on kuitenkin pitkälti yli 60 ollut jo silloin ja kiertänyt maailmaa koko ikänsä. Ja sitten se osoittaa niin kuin amerikkalaisuutensa sille, että vaan McDonald's. Ja sama ateria, että yli Big Mac ja sitten nuggetit. Tai jotain tällaista. No niin. All right. No mennään eteenpäin. Sitten meni tainyrkkeily. Joo, tainyrkkeilemään ja sit olin Taimaassa itsekseni reenaamassa ja jouduin ottelemaan ja kävin ottelemaan Ratchalla ja sit tavallaan alkoi niinku tainyrkkeilyura. Mutta mulla oli siinä melkein niinku 10 vuotta niinku väliä potkunyrkkeilymatseista siihen tainyrkkeilymatsiin, vaan koko ajan reenailin siinä, mutta ei niinku jotenkaan ollut semmoista hinkua kisaamiseen, niin sit vähän niinku vahingossa sit taas uudelleen aloin kilpailla ja kilpailin varmaan ehkä 10 vuotta siinä sitten. Ja se jälkimmäinen rykäsy, niin oli kyllä ihan puhtaasti sitä, että mitä itseä kiinnostaa tehdä. Että mä tykkäsin harjoitella, oli tosi kivoja treenikavereita. Se onkin hyvä, just Vappula Hannun kanssa aina välillä reenailtiin. Ja kivoja tyyppejä, Pietilä Mika valmens, mä olin Porvoossa silloin, asuinkin 4 vuotta. Niin se oli semmoista niin kuin elämästä nauttimista ja tavallaan semmoista jatkoajalla tekemistä. Että sai niin kuin vielä kokeilla ja katsoa, että mitä kaikkea se on. Vaikka mä nyt mikään ikäloppu ollut, mutta sitten mulla ei ollut mitään semmosia, en tiedä onko mulla koskaan ollut mitään niinku
isoja tavoitteita muuta kuin jokaisen matsin voittaminen menee tyyliin, mutta et se oli vaan semmoista, että vitsi, tää on siistiä, saa harjoitella, saa otella, saa sitten ehkä vähän rahaa. Kyllä. Ja nauttii siitä. Ja. Sä otit Ratsedamilla matsin. Milloin se oli? Eli Thaimaassa, Bangkok. Joo. Ja niin... Taitaa olla Thaimaan vanhimpia, tai jos ei jopa vanhin näistä stadionista. Lumpini ja Ratchan on ne kaksi päästadionia. Ja nythän Lumpinikin on purettu. Niin, on uusi Lumpini stadion. Joo. Ja Ratchakin on remontoitu. Se on nykyisin ihan silleen, että siellä on valot ja kaikkea. Ne on vähän muuttunut, mutta... Niin, nyt täytyy muistaa se, että nämä paikat, mistä Jaakko mainitsi, niin siellä ei ole ilmastointia. Se on niin kuin periaatteessa katto, missä on seinät ja raot menee, mistä ilma vetää läpi. Ja sitten se on niinku tämmöinen kolessymityyppinen vähän, että se katsomo nousee molemmin puolin. Ja viimeksi kun me oltiin Hannun kanssa, joku näistä oli, niin me mentiin sinne paikallisyleisön taakse, mikä on häkin takana siellä. Ringside on niinku meille falangel valkoisille kalliimpi paikkoja. Sitten siellä on vedonlyöjät. Niin, vedonlyöjät. Siellä meni häkki ympäri ja siinä meni NATO-lankaa. Että jos tulee mellakka, niin ei päästä sinne parempien piiriin. Ja sitten se meteli on nois stadionen ihan uskomaton, kun ne tekee sitä vedonlyöntiä ja huutaa siellä. Alkulämmöt otetaan ehkä paskahuussi edes siellä. Jos edes lämmitellään. Niin, jos edes Mutta Ratsakin, vaikka se on niinku toinen niistä päästadioneista, niin siellä oli vain yksi pukukoppi, missä oli molemman kulman otteli. Että sitten on vanhoja puulavetteja, missä voidellaan linimentit sulle päällä ja sitten se sun vastustaja on siinä sun vieressä ja näyttää sulle kurkunleikkaajamerkkejä ja nauraskelee, kun sä oot valkoinen ja ne taimalaiset puhuu omaa kieltään ja ivaa sua siinä ja sä tiedä yhtään mitä ne sanoo. Se on niinku jännä kontrasti siihen, että se on tavallaan tosi arkista. Että siellä matsit pyörii viikosta toiseen useamman kerran viikossa ja se on niille, me katsotaan sitä niinku tosi glorifioiden, mutta sehän on yksi ihmiskaupan muoto. Niin on, kyllä. Niinku vakavasti. Et lapset viedään saleille ja vedonlyönti pyörittää tainyrkkeilyä ja ne on tavallaan sidottu niihin omiin kämppeihin, omiin managereihin ja niitä ottelutetaan ja sillä vedonlyönnillä ja betseillä sitä niin kuin se raha pyörii ja se infra pyörii, niin tavallaan sitten kun sitä vähän katsoo lähempää, niin se on aika kaukana mun mielestä niin kuin mitenkään semmoista ihannoitavasta. Ja sitten mua aina vähän harmittaa, kun jengi sitä fiilistelee, että kuinka siistiä se on. Niin. Se ei ole koko kuva, mitä me katsotaan ulkoapäin. Kyllä, onhan se niinku raakaa bisnestä. No se on todella raakaa bisnestä. Ottelijat voi ottaa parhaimmillaan 600-800 matsia. Ja sitten kun sä menet häviämään ne muutaman siellä huipulla, niin se tiputus on aika jyrkkä. Ja sen jälkeen se voi olla, että sä kierrät sitten noita paariotteluja. Ensiksi sä oot stadionilla ottamassa Bangkokissa, Lumpini tai muualla. Ja sä menet ryssimään yhden asian, häviät. Siis todennäköisesti sä et häviä, vaan sä oot pelannut itse jostain fudismatsista ja häviit ja sä jäät velkaa. Niin. Eli ne on niinku todella inhimillisiä ja surullisia ne monet tarinat. Tai sit sä dokaat. Tai sekoilut. Nykyisin kai siellä huumeitakin käytetään. Se on niin vitsin julma ja semmoinen likainen ja kaukana urheilu semmoiset. Tai on varmasti huippu-urheilijoita ja ihmisiä, jotka niinku terveen elämän takia sitä tekee ja luo hyvää ympärilleen, mutta kyllä siellä on vitsin paljon kaikkea likasta ja pahaa ja synkkää. On. Kyllä se on niin kuin, no sen ilmapiiristä haistaa. Ihan ainakin se vedonlyönti, niin sehän ei hävinnyt mihinkään siellä. Paperilapulla vedetään rahasummia ja sitten lyödään siellä. Ja, kun kysyy tutultakin, niin vaikka Vappulaltakin, että onko sä päässyt kärryyn, kun on käynyt siellä 25 vuotta, että onko sä päässyt kärryyn tuohon vedonlyöntiin, niin että eihän ole vieläkään päässyt, että miten oikeasti se menee. Että senhän jollain tavalla nyt ymmärtää, että nyt huudetaan, että nyt vedetään polvia tässä erässä ja katsotaan. Mutta sitten se, että miten se siitä jatkuu, kun se jotenkin jakautuu myös se vedonlyönti sen, että hänkään ei ole vielä päässyt kärryyn. Mutta vetohan kyllä aina lyö melkein, tiedätkö, ihan huvikseen, mutta se on vaikea ymmärtää, että miten se, olisi kiva saada joku avaamaan, että miten se oikeasti menee. Itse kun ottelin siellä jotain, se oli tosiaan joku taimaalainen kaveri, ketä vastaan ottelin ja itselleni ainakin ihan sopiva vastustaja, että hädintuskin hänet sitten voitin ja oltiin sitten jälkikäteen siinä sitten Ratsan jossain toimistossa, niillä on hyvin semmoinen selkeä se infra, että sulla on kaikki todella tiukat lääkäritarkastukset ja sulla on ottelijakortit, että kaikki kirjataan just sitä varten, että sua ei voida otteluttaa liian usein. Ja, että tavallaan se niin kuin järjestelmä siellä sitten joissain määrin on ihan hyväkin.
Niin oli ottelun jälkeen siinä sitten oman managerin kämpin omistajan kanssa siellä jostain toimistossa, missä mulle lyötiin sitten kirjekuori, missä oli ottelupalkkio. Ja sit, vitsi, tästä on niin pitkä aika, mutta jos mä sanon, että se on ollut vaikka 15 000 Joo. Eli ei käytännössä ei niinku mitään. Niin. Se oli siihen aikaan, 1000 patti oli 20 €. Niin, Hyvä sitäkö? Niin, että se on ollut jotain siis sille jo. 300 €. Niin, 300–500 euroa. Joo. Jaha, täällähän soi ovikello. Lahtikoira rupeaa huutamaan. Onks harmaa Volvo sun? Oh. Sun auto on varmaan sit jonkun edessä. No niin. Nyt kun saatiin autot siirrettyä, niin voidaan jatkaa juttelua. Niin olin kertomassa siitä, että oman ottelun jälkeen tosiaan olin hakemassa sitä muutaman 100 € ottelupalkkiota ja kämpin omistaja vaimo oli siinä mun kanssa. Ja sitten heillä oli sitten joku toinen kirjekuori ja se näytti, että ne oli lyönyt sitten sidebetin tämän vastustajan kämpin kanssa. Mä tyrmäin sen ensimmäisessä 3 erässä. Ja sitten vaan repi ja heitti se menee. Ja se oli 300 000. Eli 10 kertaa enemmän, mitä se mun ottelupalkki oli. Ja sitten mä rupesinkin miettimään, että ei vitsi, että tämän takia ne rupesivat heti matsin alussa mulle, no nyt Jaakko tyrmää se. Joo. Coachit taimalla. Ja sitten ne usutti mua niinku hakkaamaan ja tappelemaan. Ja en mä oo sellainen. Että mä ottelen järkevästi. Joo. Että ei mulla ollut niinku mitään kärryä. Että miksi? Erätalo. Nyt Jaakko. Nyt vedä turpaa sitä. Ja en mä ymmärtänyt mitään, mutta olisi varmaan sitten, että jos olisin kuullut siitä, niin olisin ehkä saattanut otella eri lailla ja aloittaa vähän räväkämmin. Kyllä. Mutta on se, tollasta se on. Niin onhan toi niinku silleen, että siinä ei ole enää tekemisen välttämättä sille, kun niinku Saurma Jusa puoli tuossa viime jaksossa, että ottelutaktiikasta ja siitä filosofiasta, että jos sun on tietynlainen vastustaja, niin sun pitää otella näin. Mutta sitten kun sä lyödään vetoa ja rahasummat rupeaa olemaan 10 000, niin siinä menee vähän suunnitelma pihkoille, että sä ihan paljon parempi kuin toinen. Niin, kyllä. Että sä voit tehdä näin. Ja kuinka moni ottelija menettää sen voiton näiden takia. Niin, tai rahat. Niin. Ja on velkaa. Niin. Siis sehän on, niinku, se velkakierrehän on varmaan aika paha helposti tuolla. Kyllä. No hei kun sä puhelit tuossa ennen kuin kamerat meni päälle, niin sä olit siinä kehän reunalla, kun ottelijat odottaa siinä ja sit sun aikaisempi ottelupari, ketä otteli matsiin, niin se tyrmättiin kyynärpäällä ihan kanttuveen. Joo, ihan kanttuveen ja ihan suoraan siihen niinku ottelijoiden rivi eteen. Et siinä oli me oltiin niinku seuraavat teuraat. Joo. Siinä oli minä ja vaikka 8 taimaalaista kylpytakit päällä rasvattuna odottamassa käskyä, että kuka tulee seuraavana ja mun vuoro oli seuraavana ja edellinen vedettiin alimman köyden alta paareille ja kannettiin takahuoneeseen. Varmaan heitettiin ojaa ja sit kuulutetaan huonolla englannilla, että koodaan vaikka, ja sit mä oon mun vuoro. Ja se oli sellainen absurdi tunne, että okei, onks toi mun kohtalo vai joku muu. Kyllä. Mutta miten sä niinku, jos mietitään sitä niinku henkistä mentaalipuolta, niin että jos tuohon pistettäisiin pari nuorta kaveria, vaikka kokenutkin ottelija, ja sitten ne on siinä kehän laidalla odottamassa, ne ei ole siellä takahuoneessa, pimennossa, muista piilossa. Sitten sä tuijotat sitä matsia ja sitten toinen vedetään ihan tiedäksi kuutamolla. Ja nyt täytyy muistaa se, että tämäkin on varmaan ollut sellainen tilanne, että se vastustaja ei ole herännyt kehässä, vaan ne vedetään paareihin ja ne kannetaan tajuttomana sieltä sinne vessaan eteen ehkä, tai sinne ojaan. Niin. Tai niin kuin mä oon nähnyt, että joku tiedäksi pistetään pyörätuolille, sitten ne nukkuu siinä pyörätuolilla ja ne tuupataan veksit, että uutta lihaa sisälle. Niin kovin moni nuori ei välttämättä menisi sinne, kun se on aika... Ehkä nuori, mutta vanhemmat ei ainakaan. niin. Mutta muistatko sä yhtään mitään, mitä sun mielessä kävi siinä? No siis kyllä mä muistan silleen, että kun mä kiippasin siihen kehään ja ylimmän köyden yli niin kuin tapoihin kuuluu Monkongin päässä ja mietin siinä, että vaikka mulla on pitkä ottelutauko alla, niin jos jonkun asian mä osaan, niin siellä kehän sisällä mä osaan olla. Et se on niinku silleen tuttuu. Et jotain muuta mä en välttämättä osaa. Kyllä. Mutta tässä mä niinku yleensä osaan pitää itsestäni huolta ja tiedän nämä niinku lainalaisuudet. Ja jos mä teen sen mitä mä osaan, niin ei tässä ole sen kummempaa. Mutta samaan aikaan sä tiedät sen, että vaikka mä teen parhaani, niin mun
kohtalo voi silti olla se sama, että mä oon siinä paareilla. Että se on Kyllä. arvaamaton, mutta se on vaan niinku asia, minkä pitää hyväksyä, mutta sitten sille ei saa antaa valtaa. Joo. Et mun mielestä niinku kilpaurheilu kaikkenaan lajista riippumatta, niin se on rutiinista kiinni. Ja kun sulla on riittävä määrä rutiinia, vaikka mulla ei tuossa kohtaa taas ollut niinku ottelurutiinia, mutta kuitenkin on niinku harjoittelurutiini ja riittävän tiukkoja paikkoja, riittävän säännöllisesti, niin sä totut siihen ja sä tiedät, että näillä peliliikkeillä ja tällaisilla siirrolla, niin sä todennäköisesti Kyllä. pärjäät hyvällä tavalla. Joo. Ja silleen se sitten menikin, mutta joo, kyllä se oli semmoinen kohta, että tavallaan ihan uuteen paikkaan, uuteen ympäristöön, uusien ihmisten kanssa, että ei ole mitään tuttua, ei ketään, ketä sä tunnet, Kyllä. ei yhteistä kieltä. Niin. Sulla ei ollut omaa valmentajaa, niin sanoit semmoista hyvää tuttua valmentajaa, että sulla oli taikkuvalmentajia. Joo, tämänlaisia, joo. Ja hyviä valmentajia toki hekin, mutta silleen niinku... Mutta sä et tiennyt, että millä edellä ne menee, meneekö raha edellä vai se edellä, että ne haluaa oikeasti, että sä voitat. No kyllä ne varmaan meni raha edellä silleen, että kun ne tiesivät mikä veto, ja ne on Kämpin rouvaan sanonut, että 3 erää ja toi pitää tyrmää. Joo. Et huolehtikaa siitä. Kyllä. Et varmaan nekin on saanut sit siitä piiskaa, mutta se oli silleen ihan hauska, että mä olin aika hämilläni siitä tilanteesta, kun mä näin sen sidebetin. Se oli ihan, että ei mitään. Kyllä. Ja sitten siihen tuli joku englantia taitava taimaalainen nuorempi naishenkilö ja sanoi, että hei, et tosi hyvä ja 3 viikon päästä seuraava matsi, että kun pieniä länsimaalaisia ei ole niin paljon, niin kun aina ei voi otella, tai siis ei löydy niinku sopivan kokoisia taimaalaisia. Sitten se on sitä, että joku jättiläinen hakkaa jotain niinku pientä taimaalaista, niin sitten tämmöisiä niinku kääpiön kokoisia, niin saa tasaisia matseja, ei tietenkään niinku huipputaimaalaisia vastaan, mutta semmoisia niinku rivimiehiä. Ja ne on niitä, mitä ne yleisö haluaa katsoa. Ja sen jälkeen mut vietiin kuvattavaksi sinne turisteille. Ja sitten siellä oli rivi muita valkonaamoja, jotka sitten vitsi, ihan huikeeta. Ja se oli hauska ja absurdi tilanne, kun itse oli todella kiusaantunut siitä. Että... Saiko sä tippiä? Kyllä mä sain tippiä ja sitten oli jotain australialaista, että mä haluaisin olla niin kuin sä. Mä sanoin, että no niin varmaan, että mä oon ihan yhtä huono kuin teki, että ei se tässä ole silleen mistään niin kuin sankaritarinasta kyse. Mutta se oli, tavallaan se oli hieno kokemus se koko niin kuin, siinä oli paljon semmoisia ulkourheilullisia asioita. Se itse ottelu oli hyvin geneerinen, ei siitä ole mun mielestä mitään hyvää kerrottavaa. Ehkä ainoa mikä siinä mun mielestä niin kuin, tämmöisen Fightsportin kolumnissa joskus sanoi, että se taimalainen kaveri, joka oli niin kuin kaikki niin itseni pidempi ja vielä vasenkätinen, niin läväytti mua jossain tilanteessa polvella suuhun silleen, että lähti hammassuoja. Mä sain ne kuitenkin kiinni ja heitin ne sitten siitä takas suuhun, niin siitähän vedolyöjät tykkäsi. Kauhea huuto tuli siitä, että se jäi mieleen siitä. Onneksi ei lähtenyt taju, mutta... Ja nämä on niitä, mitkä liekittää sitä vedonlyöntiä eteenpäin. Todellakin, ja siitä se niinku alkoi. Ja sitten se on taas sit se, että kun ne tekee sitä bisnestä, että jos valkoihoiset pystyy ottelemaan tolleen, että ne vähän uskaltaa otella ja voittaa taimalaisia vastaan, vaikka ei nyt olekaan mitään Sanchaita vastaan, niin he pystyy myymään sitä tapahtumaa ja kaikille jää sitten kokemuksia. Kyllä. Ja tämä tippiheitto, niin Taimassa on sitä paljon, että kun matsi on ohi, varsinkin paikallisilla, niin sitten kun se ottelu on ohi, niin voittaja yleensä saa lähteä, ja häviääkin saa lähteä. Niin saa lähteä kiertämään sitä yleisöä ringside pääsääntöisesti, missä on ne varakkaammat turistit ja sitten ne antaa sulle tippiä 100 patia, tonnia tai mitä onkaan. Niin ja vedonlyöjät samoin, jos ne ottaa isot voitot sun puolesta, niin nehän saattaa sitten palkita myös. Kyllä. Rahan ympärillähän se pyörii kaikki. Mutta se on hyvin tollain niin selkeä, että sitten sulle työnnetään suuhun tukko rahaa ja Siis mä en viitti kertoa tätä taimaalaisen nimeä, mutta hän vaikuttaa tällä hetkellä Suomessa, niin asuu tällä hetkelläkin Suomessa ja vetää tainyrkkeilyä. Sitten mä olin Taimaassa ja oltiin istumassa iltaa siinä ja hän kertoi, että silloin kun hän oli pärjännyt todella hyvin siellä Taimassa niissä kilpailussa, niin se oli sitä aikaa, kun ei ollut tietokoneen näitä tietokantoja, että ketä ottelee ja missä ottelee, niin he lähti kiertämään maakuntiin. Ja sitten siellä he veti järjettömiä vetoja ja sitten hän otteli ekat erät helvetin huonosti. Ja sitten mä alkoin rummuttamaan ja sitten vedonlyönti vaan nousi ja nousi.
sitten otti järjettömät rahat ja sitten meni toiseen puoleen provinssiin, jonnekin Taimaa järjetön maa. Niin kukaan ei tiennyt, mutta sitten jossain vaiheessa joku ottelu ollut, joku oli tunnistanut, että hei, toihan toi tyyppi, mikä on lumppiinilla ottanut. ja sanoi, että he teki järjettömät rahat sillä. Joo. Ja kaveri menee nykypäivän ihan hyvin. Mutta siitä kun olisi jäänyt kiinni, niin tiedäks, Niin. se olisi voinut olla tämä. Joo, kyllä. Joo, mutta toi on, ei yllätä mitenkään. Joo. Ei yllätä yhtään. Hei, sit sä oot ollut Venäjällä. Joo, mä oon pari kertaa käynyt Venäjällä ottelemaan Pietarissa, ja niitä pietarilaisia kavereita on käynyt meidän kanssa. Silloin kun mä olin Porvoossa, Pietilän Mika, Joo. niin järkkäili Suomessa tapahtumia, ja sitten tosiaan me käytiin siellä. Ja toki käytiin myös Ruotsissakin ottelemaan, mutta tuo Pietarihan oli silleen hieno mesta, että siellä on paljon ottelijoita, ja siellä oli silleen ihan niin kuin luotettavaa ja osaavaa sitä paikallinen väki, että saatiin niin sopivia matseja, että osa voitettiin ja osa hävittiin, ja ne monesti otettiin sitten, kun oltiin siellä, niin yökerhoissa, mikä on sitten jotenkin silleen aika makea, että ihmiset on siinä lähellä. Toki samahan tehty Suomessakin, mutta... Saiko polttaa röökiä silloin? Vitsi, mun mielestä tuolle ei saanut, koska yhden kerran tai toisen, onko mä ottanut siellä 3 kertaa? No anyway, mun matsi oli tulos. Oli 2 ottelua jäljellä, minä ja Antero Hynynen. Joo. Ja mulla oli hanskat kädessä ja mä olin menossa kehää. Ja sitten mä katsoin johonkin, että kotikehän ottelija tuolla, niin silleen se on hanskat kädessä. Mikä juttu? Sitten yhtäkkiä tulee valot päälle ja röökitauko. Ja kaikki lähtee pihalle. Sitten me ollaan, että okei. Sitten joku 20 minsaa tai jotain ja paikallinen ottelee saa lämpää. Ja sillä kertaa mä voitin sen kyllä, onneksi. Ja se oli ihan kiva. Mä oon ottanut samaa kaveria vastaan 2 kertaa, toisen kerran Suomessa, toisen kerran sitten Venäjällä, molemmilla kerralla mä sen hoitelin, mutta se oli ihan silleen, sä oot ihan oikeasti hammassuojat suussa ja sä oot, no niin, nyt tulee muu, ja sit valot päälle kaikkea, ja lähtekää röökille. Mitä? Niin. Siis, ja tää on taas niin kuin mitä moni ei ymmärrä, niin sä valmistaudut henkisesti niin kuin taistelemaan, periaatteessa hengestä, sit tittelistä, tekemään sen huippusuorituksen. Sä teet hirveän psyykkisen latauksen siihen. Sitten se romutetaan, tupakkatauko, että mitä vittua. Että niinku, se lataus lähtee pois ja se vie järkyttävästi energiaa. Ja sen pitäisi uudelleen sytyttää. Niin. Se on niinku hämmentävää. Ne on just semmosia asioita, mitä sit varsinkin aikaisemmin, ja et on varmasti tehty Suomessakin kaikenlaista, täällä että edetään taukoja ja jotain. Kyllä. Välillä vahingossakin, että vitsi kehäköysi katkee tai... Mutta toi oli varmasti ihan niinku silleen suunniteltu, että pidetään tossa tauko, mutta sitä ei vaan kerrottu meille. Joo. No siis kun Venäjällä menee, niin mitä vaan voi tapahtua. Niin että toi ihan niinku hyvä henkinen ylilyöntiase, että ne tekee kaikkea paskamaista. Niin kun, ei tää ensimmäinen tarina, että jotain tämmöistä tapahtuu. Joo. Ja toi ihan loppujen lopuksi aika pieni. Niin, kyllä. Ja on ollut niitäkin, että oho, tää ottelee muuten pääsekään, että sieltä tulee muuten toi tyyppi. Ja sit sanotaan, että silloin vaikka vaan 5 tai nyrkkeilymatsia, mutta sitten silloin 100 sampo-ottelu taustalla. Ja sitä ei kerrota siinä rekordissa. Niin, no sä tiedät tämän paremmin, kun oot reissannut noissa vapaattelutapahtumissa ja muissa. Mutta hei, sit sulla kävi sellainen tilanne, että sulla tuli oikein kunnon vehki päähän. Joo, siis tää oli sitten sen jälkeen. Se oli semmonen, itse asiassa tarina lähtee liikkeelle siitä, että me oltiin Mika Pietilän kanssa, oltiin Taikuissa, oltiin Twinsin tehtaalla ja käytiin vähän samalla treenaamassa. Ja sitten Pietarista tämä meidän yhteishenkilö soittaa, että meillä on ensi viikolla kisat ja me ei saada siihen pääotteluun sille Dodonoville ketään vastustaa. Ja Dodonov oli otellut Deo vastaan ja Hynysä Anteroa vastaan, hävinnyt molemmille. Mutta sille ei löydy mistään vastustajaa, tai jos sille jostain vastustajaa. Ja sitten Mika mietti, että ei kyllä meillä nyt ei ole tähän hätää ketään 6-7. Ja sitten se oli se, että Jaakko hei, lähdetäänkö lopuksi Pietariin? Että lähde ottaa Dodonovia vastaan. Sitten mä no vittu ihan sama, mennään vaan. Ja sitten me lennettiin himaan ja lähdettiin viikonloppuna sitten Pietariin. Että se on tietenkin itseään yhtä painoluokkaa tai 2 painoluokkaa isompi se Dodonov, mutta ei kuitenkaan mikään jättiläinen eikä mikään niinku super paha. Ihan kunniallinen, mutta semmoinen, että tiesin, että hyvänä päivänä voin hänet kyllä voittaa. Oltiin siellä samassa yökerhossa ottelemassa ja kaikki meni ihan hyvin. Ei siinä, itse pakko vielä sanoa, että edellisen päivän, kun käytiin puntarilla, mikä tietenkin oli mulla aika helppo, kun ei ollut painonvetoa ollenkaan, niin mentiin sitten yhdessä syömään tämän mun vastustajan kanssa. Näin hyvät välit meillä on. He vei meidät sitten
niin kuin me oltiin jossain korealaisessa syömässä, niin kuin, että vaikka ei meillä ole yhteistä kieltä sen ottelijan kanssa, me istutaan siinä vierekkäin, että silleen, että näin luo niin kuin hyvät välit. Sitten seuraavan päivän otellaan ja taku varmasti molemmat tekee parhaansa. Kyllä, kyllä. Joo, ei ole mitään tiedäks tämmöistä päänrääpimistä tai riidahaastamista, että toi mua tökkii nykypäivän tosi pahasti. Se ei silloin haittaa, jos se on todellista. Jos mä en pidä susta ja sä et pidä musta, niin voidaan sanoa, että niin, mitä ikinä. Mutta kun se tuntuu olevan trendi, että kukaan ei pidä enää kenestäkään. Niin. Et, se sopii tietyillä persoonilla, mutta sitten jos kaikki yrittää tehdä sitä, kun tuossa ehkä yhdessä vaiheessa oli, että kaikki yritti lähteä haastaa riitaa, niin sitten se oli silleen vähän, että no mun ikäluokka ei välttämättä jaksa katsoa sellaista, että odottaa vaan, että kunnioitetaan toinen toisiin ja sitten mennään kehään ja sitten katsotaan kumpi on parempi. Niin ja sen jälkeen kätellään ja annetaanpa palautetta tai kehutaan. Joo, ja siis taas, että jos ei oikeasti pidetä toisesta, niin sitten ei tarvii. Kyllä. Mut semmoinen niinku arkirealismi, että kaikilla teoilla ja sanoilla on seuraamuksia. Kyllä. Ja sitä ei muisteta. Että sä auat päätäs ja sä ajattelet, että se on ihan niinku ok. Ei se automaattisesti ole ok. Joku voi olla sun oven takana. Että kaikki ei hyväksy sitä. Ei niin. Ei silloin mitään tekemistä enää urheilun kanssa. Että sit sun ammutaan polveen. Kyllä. Liioitellaan. Joo. Et mun mielestä niin se pitää muistaa, että kaiken mitä sä sanot, kyllä, niin silloin seuraamuksia. Sit sä et voi sanoa, hei se oli läppä. Joo. Mulla on 1 miljoona TikTok-seuraajaa. Joo. Ei mennään kohta tähän. No sulla oli se matsi. Niin, ottelu tosiaan, niin kuin tainyrkkeilyssä otellaan ammattilaissäännöllä niin 5-3 minuutin erää ja ei ole mitään kyynärpääsyä, ei tollasia. Ja ottelu lähti liikkeelle ja ei mitenkään hirveän vauhdikkaasti, mutta heti ajauduttiin lähiottelutilanteeseen saman tien. Joo. Ja tämä Dodonov, joka oli mua vähän isompi, niin jotenkin teki joku vitsi hyppykyynärpää heti, ihan tyylin ekana liikkeenä. Okay. Eikä se satu, kun se päälakeen osui. Mutta yhtäkkiä tulee punaiset verhot silmille. Se veti ylhäältä alas. Ylhäältä alaspäin ja hirveä verenvuoto. Ja mua rupesi naurattamaan heti. Mä rupesin nauramaan. Ja sitten tuli semmoinen niin hämmentynyt tilanne siinä niin kuin, vähän niin kuin, että se katsoo mua varmaan vähän ja sitten tuomari katsoo, että rupesiko toi itkeä. Joo. Ja sitten ne pistää matsin poikki ja näyttää lääkärille, että onko siinä mitään pahaa. Joo. Ja se lääkäri on sydänkirurgi, semmoinen nainen, jonka kanssa me oltiin edellisen päivän oltu katsoa Pietarissa nähtävyyksiä, niin se katsoi, että okei, ja ei mitään hengenvaaraa. Ja suoraan vaan ruiskulla adrenaliinia siihen ja vaseliinia ja otteluja. Tämähän on siis täysin, tällä ei saa tehdä. Eihän lääkärihän ei saa paikata. Kyllä. Mutta totta kai, kun ei ne halua, että se matsi loppuu katsoa. No tylsää, että niinku pääottelu minuutti mennyt, ei mitään tapahtunut, toisella yhtäkkiä pää auki ennen kuin mitään katsottavaa. Sitten se ottelu jatkui ja sitä sitten tasaväkisesti siinä varmaan jonkin aikaa kamppailtiin, tuli useampi erätauko ja erätaukolla me Pietilän kanssa nauraskeltiin, että vittu mikä meno ja sitten se laittaa vaseliiniin ja kauheat tupot ja sitten taas kesken erää yhtäkkiä lääkäri tulee ruikkaa adrenaliiniin siihen. Niin, toi on hauska, että te pystytte ottaa sen huumorilla. Ei se voi mitään tehdä. Ei, niin. Niinku... Joo. Mutta moni olisi paskat housussa. Joo. Onko sä miettinyt jälkikäteen, kun yksi ihmisen stressireaktio voi olla se, että kun tapahtuu jotain ihan absurdia, niin se yksi reaktio voi olla se, että ihminen rupeaa nauraa. Oletko miettinyt jälkikäteen? No mä oon miettinyt silleen, että kun se tuntuu niin epätodelliselle, niin sä mietit, että ei ole totta. Ja ennen sitä mulla ei ole koko ikänäni tullut ainuttakaan vekkiä. Niin kuin reeneissä eikä matseissa. Ja sä tunsit sen, että alkaa märkä valua. Joo, siis kun sä yhtäkkiä sanot, että ei näe mitään. Kun tuohon otsaan tulee semmoinen 10-senttinen reikä, niin sitten kun sä sykkää vähän ylhäällä ja veri kiertää, niin sitten se valuu aika paljon. Ja se on niin kuin mentaalisesti tosi monen ottelija, kun mä oon sanonut aika monessakin jaksossa, että kun sä pääset vetäsemään vastustaa oikein huoleen, on sitten tiedäks katutappelu, sä oot portsarina tai näin, niin sä näet, kun se sielu erkaantuu siitä, että sä näet sen, että nyt on antoi periksi henkisesti ja nyt mä pääsen niittämään. Ja se voi olla myös vastapuoleen se, että se vetää sua kyynärpäälle ja sä rupeat nauramaan. Sitten katsoo, että vittu toi jätkä ihan hullu. Hullu tai tyhmä, mutta silloin se on vaarallinen. Niin sit pystyy psykologisesti aika paljon käyttämään hyväksi, mutta aika monihan niin kuin murtuu. Sä oot itse ollut paljon kehäkulmassa ja joku saa oikein kunnon pommin päähän ja vekki tulee, niin tosi moni ottelija mennä henkisesti luovuttaa, vaikka ei haluaisi.
Niin, se ei ole varmaan mikään valinta. Ja tietenkin tuossa kohtaa mä niin kuin sanon senkin, että Mika, se Pietilä, joka oli mun valmentaja ja muutenkin ystävä, Joo. niin se on kans konkari. Kyllä. Niin meillä on keskenäinen luotto. Kyllä. Et mä tiesin se, että jos siinä olisi joku semmoinen vaaran paikka, niin Mika olisi heti silleen, että nyt se näyttää niin pahalle, että tässä voi tapahtua jotain. Joo. Niin ei tarvinnut mitenkään, niin kuin, jos Mikakin tietää, että mä oon aikuinen, tai siis kokenut, että sen ei tarvitse olla huolissaan musta, että mä kyllä selviän. Niin terve silleen. Ja nämä on tärkeä juttu, että on se luotettava, hyvä valmentaja siellä, että sä voit luottaa siihen, että voiko mä jatkaa vai en. Mutta sitten tämä matsihan päättyi 5. erässä, ei varmaan ollut paljon jäljellä. Ja se lääkäri sanoi, että nyt siinä on niin paljon adrenaliinia ja se valuu niin paljon ja siinä on vaseliinia, mikä tulee sun silmään, että nyt se on vaarallista. Niin. Että hän ei voi antaa sen jatkua. Okei. Okay. Ja sitten ei siinä ollut niinku mitään. Joo. Sitten mä olisin, että okei. Ja sitten löytiin kättä päällä ja Dödönov voitti mut sitten TK 5. erä. Mutta se oli hyvä taistelu. No joo, se oli viihdyttävää ja tietenkin siitä sai paikalliset, sai rahalle vastinetta ja kun oltiin yökerhossa, niin tietenkin sitten otettiin valokuvia ja kaikilla oli hyvä mieli. Tietenkin monet harmittaa, mä olisin voinut sen ihan hyvin voittaakin, ei ole siitä kiinni. Mutta sitten homma jatkui silleen, että siitä siivottiin ringside-pöydät ja meille katsottiin siihen kehän viereen illallinen. Me istuttiin taas Dodonoviin ja muiden kanssa. Mulle oli vielä niinku ottelukamat vissiin päällä. Veriset kamat. Ja sitten se tulee se sydänkirurgi, ketä oli esitellyt, niin vetää karhulangasta mulle tikit päähän ja Pietilä on sillä assarina ja kuvaa ja hihittelee. Ja sitten mulla on semmoset, niinku, siinä oli 4 semmoista yksittäistä niinku isoa. Joo. Ja se sanoi, että nämä on hyvät. Että se, oliko se näin, 5 päivää, niin otat ne pois. Joo. Ei mitään. Siitä tuli todella siisti. Mutta se oli jotenkin roisi, että sun päätä vedetään kasaan ja sulla on siinä jotain pihviä siinä. Niin edessä ja silleen, sä oot kaljaa siinä ja ehkä ilman paitaakin. Saattoi olla, että mä paidan päällä. Mutta kuitenkin, että se on semmoinen niinku makea, sitä voi sitten nauraskella. Niin. Kun on gladiaattorimeininki. No niin. Et ei tommoista niinku oo enää oikein kyllä varmaan on Venäjällä kyllä todennäköisesti. No siellä nyt on ihan mitä vaan. Taimaassa ja monissa kehitysmaissa. Mutta on hienoja kokemuksia, että mun mielestä monesti nämä mun omista tarinoistani tai kokemuksista, ne kaikista parhaat, niihin liittyy yleensä sille, että mulla on käynyt jotain tällaista. Että ei ne voitot ole hirveän mielenkiintoisia tai sanotaan niin, että jos olisit voittanut, niin sitten olisi syntynyt näin hieno tarina. Ja hei, nyt on tarina, mitä junnut puhuu, että hei, Jaakko on ollut siellä vaatteet verissä ja syönyt pihviä ja sitä tikattu siellä. Hei, tuosta adrenaliinista mun on pakko kysästä, kun jossain maissa on laillista ja suurimmassa osassa on kielletty, varsinkin jo injektiolla. Mä oon ymmärtänyt näin, että sitä vedetään vaseliinin joukkoon. Ja siis homma toimii silleen, että ihan antidoping-säännöksissä, VADAn säännöksissä, niin adrenaliinihan on kielletty aine. Ja sisäisesti sitä ei saa käyttää. Sehän on vaarallinen, erittäin vahva piriste tai elvytyksessä käytetään tai jossain allergiakohtauksissa. Mutta on poikkeustapaus, että nyrkkeilyssäkin sitä saadaan käyttää ulkoisesti, koska se supistaa verisuonia. Eli kun tulee haava, jos laitat pumpulituppoon tai johonkin, laitat vahvaa mikä se nyt on, adrenaliinin vahvuus, mikä se ikinä onkaan, ja sä laitat sen haavaan, niin hetkellisesti kun verisuonet menee kasaan, niin verenvuoto lakkaa. Ja silloin se ei mene sulle verenkiertoon ja se semmoinen niin se vaara, mikä siinä on, tai doping-hyöty, niin ei toteudu. Ja sitten se vaseliinin käyttäminen siinä niin on sitten yleensä siinä päälle, niin sitä, että se haava saa saadaan umpeen ja liukkaaksi. Kyllä. Mutta kun vaseliinilla itsessäänhän sille ei ole... Se ei tyrehdytä. Niin, että se ehkä saattaa mennä siihen haapaan ja estää silleen niin blokkaa sitä vähän. Mutta, se blokkaa, mutta se ei tyrehdytä niin kuin adrenaliini. Ja tämä vaan oli mielenkiintoista, kun mä en oikein ikinä kuullut, että piikin lyödä, mutta enää voi tapahtua. Sillä neula, se on helppoa, se näkee ammatti-ihminen, niin silloin oli siinä vaan ja sitten se taputteli sen ja veti vielä vaseliinit päälle. Mutta onko se missään muussa ottelutapahtumassa nähnyt, että lyödään injektiolla adrenaliini? En. Siis, mä vielä korostan, että sitä ei lyöty siis injektiolla näin, vaan se on siinä ruiskussa ja se pruittaa sitä, kun se saa sen helposti. Ja eikä se upokka, kun on kallo, niin se on 1,2 mitä se menee sinne, mutta siksi vaan pisti tosi korvaan. Että kun on tiennyt, että sitä käytetään, mutta en ole, että miksi sehän vetää nyt topsilla, mutta se on Venäjä.
Eikä siinä rupee, että ei, mitä sä teet, että ethän sä hyvin se tajua. toimi. Joo. Et me 5 erää melkein joteltiin siinä. Niin. Että ei siinä ole silleen sitten mitään. Ja Joo. tosiaan niinku, on kyse nyrkkeilystä tai nyrkkeilystä vapaa-ottelusta, mistä tahansa kehäkamppailulajeista, niin kun kesken erää lääkäri tulee, niin lääkäri vaan ainoastaan analysoi, katsoo, se saattaa pyyhkäistä ja katsoo, onko se haava vaarallinen vai ei, mutta sitä ei saa hoitaa. Sitä ei saa hoitaa lääkäri, sitä ei saa hoitaa avustaja. Joo. Vaan erätauolla ainoastaan avustaja saa hoitaa. Kyllä. Mutta Venäjällä, jos lääkäriapua tarvitaan ja se on ottelun jatkumisen kannalta olennaista, niin kesken erää lääkäri tulee ja paikkaa, jotta ottelu jatkuu, niin on se aika tyylikästä. On. Toinen olevani etuoikeutettu. Hei, mulla on kans lääkäri teipannut mua, kun mä otin Turku Fight 1, mun ekan matsin. Mutta silloin ei ollut mitään ei ollutkaan. Mutta joo, itselläkin mä tein, oliko se maahanvien, niin vein kaverin maihin, nosti ilmaa, niin mulla kolahti ilmeisesti silmäkulma sen polvea, kun mä dyykkasin jalkoihin. Ja aukesi silmäkulma aika lähet luomeen, niin mä muistan sen, kun lääkäri tuli. Ja sit tosiaankin niin tuppo tuo silmäkulmaa, teippiin pää ympäri, ei ollut adrenaliinia. Ja sit ottelemaan, ja sit sä oot tiedäks siellä niinku merirosvan ottelemassa, kun sulla on tuppo silmäkulmassa. Siihen aikaan teipatti paljon ottelijoita ja päätti, että erkkari vaan niinku pää ympäri ja sit mentiin taas. Et hauskoja muistoja. On ne hauskoja, joo. Ja siis niitä on ihan kiva silleen niinku kertoa. Ja sit samaan aikaan mä sanon, että nyt ajat on onneksi paljon paremmat. Kyllä. Ja jotenkin silleen, että me ollaan kaikki kuitenkin sit niinku eletty omana aikana, silloin on tapahtunut jotain. Ja tuossa aluksi mä sanoin, että mä en ole niin hirveästi niistä niinku koe, että ne on niin tärkeitä ne mun jutut. Että tavallaan, että ne ei sit myöskään näy niinku väärässä kontekstissa. Kyllä. En mä niitä mitenkään, niinku, että ennen oli kovempaa tai ennen oli parempaa. Että ennen oli mun mielestä erilaista ja niin nyt asiat on paremmin. Ja jotenkin sankaritarinat ei ole mun juttu. Joo, ja se on ollut se kehityksen polku ja kehityksen polun tarkoitus on, että asiat menee parempaan suuntaan ja on turvallisempaa ja just näin. Tällä tavalla. Ja myös se urheilullinen laatu nousee ja se on noussut. Kyllä. No hei, mennään tuohon fysiikkaharjoitteluun aikajuokseen eteenpäin, niin pointti, mitä mä haen nyt tästä fysiikkaharjoittelussa, kun ihmiset on ruvennut oikeasti olemaan aika helvetikopas kunnossa kehässä, että lyöntien tehot on kasvanut ja potkujen tehot on kasvanut ja tiedätkö, lukot tehdään paljon vahvemmin. Ja, et milloin rupeaa tulemaan tiedätkö, se anatomia vastaan. Ja nyt mietit, ennen kuin mennään tähän, niin se, että me ollaan oltu 2000-luvun alkupuolella Martin Ruunen leirillä. Martin Ruunen on ollut tuolla UFC:ssä niin valmentajana, fysiikkavalmentajana ja kiertänyt ympäri maailmaa. Mutta mun mielestä pitää sanoa Martin Ruunesta, että se on siis fysiikkavalmentaja monelle muullekin ammattiurheilijalle kuin UFC-ottelijoille. Pariisissa Speed School, missä se silloin alun perin oli, niin siellähän NFL ja muuta. Niin ammattiurheilijoita kautta linjan, koska mun mielestä silleen, että jos puhutaan vaan UFC-ottelijoista, niin se on vähän kapea. On, ja mä nyt heitin sen, kun kamppailet tätä kuuntelen, mutta joo, hänellä on laaja skaala ja se oli 2000-luvun alkupuolella, hän piti 3-päiväisen leiri ja sitten yksi leiripäivä oli, missä mekin oltiin molemmat, niin se oli kamppailijoille tarkoitettu. Se oli vajaa 100 henkilöä. Eihän tämmöistä tapahtumaa enää niin kuin Suomessa pahemmin ollut. Et se oli aika silleen huikea tapahtuma, että siellä oli ympäri Suomea siihen aikaiset huippukamppailijat oli siellä. Et siellä oli oikeasti niin kuin, oli Turusta FFGn porukat ja oli oli varmaan ihan mutta se oli myös eri lajeista. Se ei ollut vaan niinku nyrkkeilijät tai vapaa-ottelijat. Siellä oli mun mielestä judokoita ja kaikki. Se oli Suomen olympiakomiteahan oli se järjestäjä. Joo, niin oli. Ja ne ensimmäiset 2 päivää oli sitten muille valmentajille. Ja sitten se viimeinen päivä oli vähän niin kuin bonuspäivä, kun Ruuni oli itse judomiehiä ja kamppailumiehiä. Niin se oli vissiin ehdottanut. Tai jotenkin tätä kautta se oli tullut, jos tekisi tämmöisen yhden teemapäivän. Kyllä. Ja se oli kyllä tosi silmiä avaava. Ja siis itse mun pitää sanoa, että moni voi olla sitten vaikka näistä tämmöisistä brändeistä ja kulteista, mitä sitten valmentajien ympärille tulee, niin montaa mieltä. Mutta mä pidän Martin Ruunia ensinnäkin, hän on ammattitaitoinen valmentaja. Siis tietotaito on hyvä, mutta hän on erittäin karismaattinen puhuja. Ja myös sitten sä oot sen kanssa tietenkin tehnyt vielä enemmän sitä kaksistaan, mutta myös se kommunikaatio muutenkin, niin todella asiallinen heppu. On. Ja siis hän on semmoinen niin tosi hyvä valmentaja ja inspiroija ja kertoo tarinoita. Ja hän sanoisikin sitä, että oli Suomessa tosi vaikea se, että kun hän kertoi jotain hienoja tarinoja, juttuja,
niin Jenkeissä muualla kaikki niin kuin tiedäks taputtaa ja huutaa, jee. Ja sitten suomalaiset oli ihan hiljaa vaan ja ehkä hymähti. Sitten se oli mulle, että Antti, että vihaks kaikki häntä. Mä sanoin, että ei, että jengi on ihan fiiliksissä. Mitä? Että eihän kukaan niinku taputa ja sen. Mä sanoin, että hei, mä hymyilee täällä, että tääkään ei ole niinku normaalia. Ja sit siinä meni monta vuotta, että se alkoi ymmärtämään, että jengihän tykkää sit, mutta kun suomalaiset ei ole sellaisia, että jes. Kun Amerikka sitten taas meni Ruunen tapahtumaan, niin tiedäks, nehän piti sitä niinku Jumalan siellä ja kaikki vihelsi ja huusi, niin silloin oli paljon hyviä juttuja silloin ja ne treenit, mitä me tehtiin hurrikaani, juosti sitä tatami-ympäristöä, oli jotain hindupunnerruksia ja taas juostiin ja en mä edes muista enää niitä liikkeen, mutta se oli tosi hyvä setti ja se oli siksi mun mielestä semmoinen jopa historian tapahtuma Suomessa, että kun siellä oli niin paljon kamppailujen edustajia, kovan luokan valmentajia ja ottelijoita, että en mä muista edes, kun pitäisi pitänyt satoja leirejä. Jos mä menen tiettyyn, niin kuin Porvos, mä kävin teillä pitämässä silloin, niin siellä on se teidän salin porukka ja sitten tulee 20-30% ulkopuolelta. Mutta sinne tuli niinku ympäri Suomea oli porukka. Joo, se oli mun mielestä silleen onnistunut, mutta jotenkin Suomi ei ole semmoinen niin henkilökulttien luvattu maa, niin äkkiä tulee vähän silleen, jos tulee joku tähtivalmentaja. Niin en mä sinne mene, kuka se luulee olevansa, tai että ollaan vähän näitä. Mitä se nyt voi opettaa niin kuin viikonlopussa? Että kyllä kaikki tieto on jo olemassa. Mutta kyllä mä mietin itse ainakin sitä sillä, että ehkä kamppailupuolella on vähän semmoisia valmentajia, jotka mua itseäni niin kuin inspiroi. Että me ollaan vähän niin kuin kaikki samaa. Kyllä. Et kellään on harvoin mitään niin kuin uutta ja erikoista. Mutta sitten kun katsoo jotain vaikka fysiikkavalmentajia tai juoksuvalmentajia, joilla on joku kapean sektorin todella rautainen osaaminen, niin ne saattaa olla tosi inspiroivia. Sieltä saattaa löytyä sitten jotain semmoista, joku pieni yksityiskohta tai pieni kokonaisuus, mikä on oikeasti ihan, toi on niinku täysin uutta, todella hyvin perusteltua, todella hyvin niinku siirtovaikutus voisi olla tänne. Ja sitten se, että vitsi minkälainen puhuja. Joo. Että toi on tyylikkäästi kommunikoitu asian. Kyllä. Ja jotkut osaa tuoda tietyt asiat paljon paremmin esille puhumalla kuin jotkut toiset taas. Ja se on se, mitä mä pidän näistä tärkeänä, kun on tämmöisiä tapahtumia, että se on verkostoitumistilaisuus, missä alat näkemään ihmisiä, sä kättelet, sitten törmäät jossain otteluillassa ehkä 5 vuoden päästä. Niin sun on paljon helpompi lähteä asioimaan kaikki niitä asioita sen tyypin kanssa. Tai se, että jos mulla on työreissu johonkin suuntaan Lahteen, niin mä ajattelin, että hei, mä näin toin tyypin tuolla leirillä, käteltiin. Mä soitasin, että voiko mä tulla treenaamaan tätä lajia. Että ne on niinku tärkeä juttu, että kiertäisi leirejä. No sitä kautta mekin tunnetaan. Niin kyllä, juuri näin. Joo. No mites nyt kun me lähdetään fysiikkavalmennuksessa, niin tätästä aika, 10-15 vuotta sitten oltiin Porvo tai nyrkkeilyssä. Niin, mä olin 2010-2014 mä olin Porvossa. 4 vuotta ihan tasan. Joo. Niin se on siinä välillä. Siinä välillä, joo. Ja siellä oli niinku kova kaarti, siellä oli Vänttistä ja Teikäläinen oli ja Mika pyöritti sitä paikkaa silloin. Se pyörittää edelleenkin? Niin, pyörittää edelleen, joo. Niillä on muuten uudet tilat. Joo. Ja niin silloin mentiin vähän niin kuin Martti Ruunen, vähän niin kuin sen tyyppisillä harjoittelijalla, mitä sitten meillä oli Spartanilla. Mutta nyt kun se oli fysiikkaharjoittelu, niin miten sä näet nyt, kun mä puhuin tuosta aikaisemmin, että mihin mä yritän ohjata tätä keskustelua, se, että nyt on ruvettu tekemään, ollaan löydetty aika paljon niin kuin enemmän voimatuottoa potkuislyönneissä, kaikissa lukoissa, on maahanviennit, ne on niin kuin viety aika äärimmyyksiin ja osataan reenata sitä fysiikkaa just, että miten tuotetaan vaikka voimaa siihen potkuun. Niin missä kohtaa tulee se vastaa, se fysiikan lait tiedäksi, että kun UFC:ssä kun nyt katsoo, niin nuo tyrmäykset rupeaa olla aika rajui. Bare-knuckle boxien kaikki nää, niin ne on ihan järjettömiä tyrmäyksiä siellä. Mä en itse asiassa tavallaan mä oon niin samaa mieltä ja tavallaan mä oon osittain eri mieltä. Jos me ajatellaan vaikka niin kuin, kun kamppailulaithan ei eroa niin fysiologialta mistään muista urheilulajista. Totta kai niin vaatimukset voi olla eri, että eräkestot on jotain tai mitä ikinä saa tehdä, mutta siis ihmisen fysiologia on aina sama. Ja jos ajatellaan, että mä en nyt muista näitä lukemia, mutta jos puhutaan niin vaikka 100 metrin juoksun aikojen kehityksestä viimeisen 100 vuoden aikana, niin lopultahan se on aika pieni. Ja jos puhutaan jostain sitten painonnoston tuloskehityksestä
siellä on tietenkin roinattu joskus 60-70-luvulla aika vahvasti. Niin jotkut ennätykset on voinut olla vieläkin voimissaan. Et lopulta ihmisen se niinku fysiologia on tietty ja ei me sitä niinku pystytä niinku, evoluutio varmaan on se, mikä sitten tulee jossain kohtaa, meistä tulee parempia somettaa tai jotain. Mutta kuinka paljon enää me voidaan tulla paremmaksi niin fyysisesti, niin siinä on varmaan joku raja. Maratoniajat on noussut, mutta sitten taas kengät on noussut ja kenkien laatu, tai ne on nopeampia kengät ja kaikki. Voisiko se sitten ehkä olla, että se suurin kehitys ei olekaan se absoluuttinen voima, vaan se, että kuinka pienellä vaivalla me päästään siihen, koska sillähän on aika paljon merkitystä. Että mikä on niinku riittävä voima ja kuinka paljon me käytetään aikaa sen hankkimiseen, tai mikä on riittävä kestävyys ja kuinka pienellä vaivalla me päästään siihen, jotta me voidaan mahdollisimman paljon harjoitella niitä taitoja, jotka on niinku taitolajissa. Kyllä. Vapautteluhan ei ole teholaji, vaan se on kuitenkin teknistaidollinen kilpaurheilumuoto, eli sun pitää, ne taidot on niin merkittäviä. Eli mitä vähemmän sä joudut käyttämään aikaa fysiikan harjoittamiseen, niin sen enemmän sulla on aikaa potentiaalisesti kehittää taitoja, millä sä voit sitä hyödyntää. Ja sitten kun meillä on kuitenkin tämä palautumisreservihän on vain tietynlainen, että me ei voida tehdä enempää kuin me voidaan tehdä, jolloin se muuttuu taas ylimenevä, muuttuu negatiiviseksi. Se on niinku yksi. Ja sitten toinen on se, että voiko fysiikkaharjoittelulla vaikka ennaltaehkäistä ongelmia, loukkaantumisia ja tällaisia, mikä sitten taas mahdollistaa, että pystytään harjoittelemaan ehjänä terveenä. Kyllä, kovemmin. Vitsi, se on vaikea. Kun niitä liikkuvia osia on niin paljon. Palautuminen on parantunut silmittömästi. Ymmärretään. No se, ketä tekee niitä, niin se on haastavaa. Suomessa mä näen sen ongelmaksi, että kun sä treenat siellä yhden salin, niin siellä ei välttämättä ole sitä omaa fysiikkavalmentajaa. Ja sitten kun mennään tuonne isoon maailmaan, niin sulla on se mattovalmentaja, pystyvalmentaja, sitten sulla on se ravintovalmentaja, fysiikkavalmentaja. Sitten ne istuu yhdessä pöydän ääreen. Nyt Pekka reenaa liian lujaa, nyt lepopäivä, nyt hierontaa. Niin täällä sitä ei välttämättä ole. Toki. Mutta jotenkin sitten tuntuu sille, että kun tämä menee koko ajan semmoista vähän niin kuin itselläni, ja varmaan sitten skenekin jollain lailla pyörii, mutta me mennään vähän niin kuin ympyrää, että okei, nyt me mennään tästä, että nyt kylmähoidot on muotia, nyt infrapunahoito on muotia, nyt hengityksen pidättäminen on muotia. Ja se, tavallaan tulee koko ajan semmoisia, että olisinpä mä tiennyt tämän aina. Ja sitten lopulta kulminoituu yhteen pyhään kolminaisuuteen, jonka me kaikki tiedetään. Ravinto, lepo ja harjoitus. Kyllä, juuri näin. Ja tavallaan niin kuin me niin kuin yritetään koko ajan hakea jotain. Ja mikä on sitten se niin kuin prosentuaalinen etu jostakin, niin sitä on aika vaikea todentaa. Mutta sitten on semmoinen niin inhimillinen puoli, että kun me harjoitellaan, niin harjoitteluhan pitää olla mukavaa, jotta mä jaksan tehdä sitä päivästä toiseen. Mukavaa ei tarkoita sitä, että se on löysää. Mutta silleen, että kun sä teet uusia asioita, niin sä ajatteletkin, placebo-vaikutus, että nyt tää menee eteenpäin, kun mä teen tätä, niin varmaan se vaihtelevuuskin sit tuo semmoista jaksamista jatkaa. Kyllä, ja mukavuuden just se, että tosi moni luulee, että se on sitä, että hihitellään ja pelleillään ja vittuillaan reenessä ja muuta. Joo, reenessä voi olla hyvä ilmapiiri, mutta hyvä fiilis tulee siitä, kun sä lähdet salista pois ja sulla on ehkä välillä vähän huono olo, mutta sä teet uusia onnistumisia. Valmentaja sanoo, että hei, tänä jakko sä teit toi blogin paremmin kuin viimeksi. Näinkö kun sä vedit sen nyt läpi? Ja silloin kun tulee niitä uusia onnistumisia, sä näet, että sä kehityt koko ajan ottelijana, niin siitä tulee just se, niin kuin se hyvä fiilis. Niin. Ja se motivoi jatkamaan vuodesta toiseen. Joo, tuossa mä oon ihan täysin samaa mieltä. Ja tässä on iso vastuu valmentaja. Ja treenikaveri, Jusa toi hyvin tämän esille, että kun se ryhmä pitää rakentaa niin, että kaikki tukee toinen toisiin. Et jos me reenataan sama sali, niin me ei saa olla niinku vihollisia. Niin. Et mun pitää niinku auttaa sua eteenpäin, sun pitää auttaa mua eteenpäin. Niin, ja siis tämmöisiä pieniä kuppikuntia löytyy saleilta. Niin löytyy, niin aika paljon. Mä reenaan vaan sunkaan, mutta en tonkaan. Ja siinä Jusa on tehnyt tosi hienosti, että niillä on semmoinen, se ekosysteemi on tosi toimiva. Ja sitten urheilijat, jotka on jo lopettanut, niin
jatkaa valmentajina tai mentoreina tai hierojina tai jotain. Et se on tosi semmoinen, että kaikki tuo siihen niin kuin soppaan oman mausteensa. Joo. Ja silloin se on mun mielestä tosi hyvä. Ja sitten samallahan se tarkoittaa myös sitä, tämä on mun mielestä niin kuin julma sanoa, mutta sota ei kaipaa yhtä miestä. No, juuri näin. Niin myöskään sitten se Jusan burgundipata, niin jos pavut jää, niin ei haittaa, että siitä tulee edelleen aika laadukas. Kyllä. Ei ollut siis haukku, etteikö kaikki niistä ole tärkeitä, mutta tavallaan niin se jatkumo on siinä. Sitten tulee uusia tyyppejä siihen. Joo, ja toi onkin just niin kuin heidän se ideologia paljon siinä, että jos joku on kipeänä tai ei pääse, niin siellä on edelleen se vahva taustavoima. Ja siellä on monta, ketä tukee sitä systeemiä. Hei, viimeisiä juttuja nykypäivän otteluskeneet, kun on näitä Ice Gatesia, IFC, face to face, en tiedä onko se enää, niin sitten oli nämä katutappelijat meinas otella ja muuta, niin onko hyvä vai negatiivista nykyään meininki sun mielestä? Sähän herkuttelet, koska niin on paljon näkyvyyttä ja tulee nuoria, tulee lisää näin, mutta onko sun mielestä jotain negatiivista? Aina asioissa on hyvää ja huonoa. Kyllä. Ja oikeastaan jos me pystyttäisiin asioita luomaan silleen, että siinä olisi selkeästi enemmän hyvää kuin huonoa. Et omassa elämässäkin pyrin siihen, että mä nyt käytän tämmöistä suhdelukua 80-20. Että jos mä syön 80% niin kuin aika hyvin, niin mä voin sitten syödä vähän karkkia ja juoda sitten kaljaa. Kyllä. Näin, niin kuin, ja mä harjoittelen ympäri vuoden kohtuu hyvin, niin sitten jos mun pitää lähteä nyt sitten johonkin viikonlopuksi rällästää kavereiden kanssa, mitä nyt arvoin nyt tapahtuu, mutta teoriassa sitä pystyy tekemään. Niin ihan sama sitten näissä uusissa asioissakin, niin että jos ne lyödään överiksi ja ei mietitä niinku yhtään niinku enempää kuin sitä lyhyttä maalia tai välitöntä hyötyä, niin sitä äkkiä niinku, ne suhteet rupeaa niinku lähenee toisiaan ja vitsi jossain kohtaa siinä voi käydäkin silleen, että sieltä tulee niinku enemmän negaa kuin posia ja siihen ei sit, se on sitten niinku huono. Kyllä. Ja jotenkin sitten niinku, ei tämä ole niinku tämän nykyaikaisten näiden someilmiöiden niinku pelkkää syytä, vaan ehkä se, tai siis kaikki vaikuttaa kaikkeen, mutta ehkä isommin voisin ajatella näin, että jos me itse ei kanneta omaa vastuutamme, omista teoistamme, ja ajatuksistamme, arvoistamme, niin kuka sen sitten tekee? Kyllä. Ja nyt musta tuntuu, että kaikki niin kuin vähän niin kuin ulkoistaa sen, tai että sitä ei tarvitse huomioida. et voidaan vaan tehdä niin kuin näkyvyyden eteen ihan mitä tahansa. Millään ei ole niin kuin mitään väliä, kunhan TikTokiin tulee tykkäyksiä tai Instaan tulee seuraajia tai jotain. Et tavallaan, että jos me kaikki kannettaisiin vähän enemmän vastuuta, niin ja katsottaisiin ympärillemme ja huolehdittaisiin ystävistämme ja kavereistamme ja tuettaisiin toisiamme, niin ei se välttämättä heikentäisi tätä systeemiä, vaan se voisi ehkä jopa vahvistaa, mutta jotenkin se semmoinen niin kuin nopea voitto, tai voiton tavoittelu, en siis kilpakehässä, vaan niin kuin tässä huomiossa, niin se ei ole ehkä sitten kaikista kestävin kehitys. Kyllä. Ja niin kuin sä sanoit, että mitä tuohon huutaan ja päästään suustaan somessa tai sitten vaikka pressitilaisuus, niin siitä pitää ottaa vastuu ja joku voi olla oven takana joku päivä suurin piirtein näin. Ja asioita pitää miettiä vähän eteenpäin, että jos sä oot 20, niin kannattaako sun huutaa kaikkea, koska sun otteluura voi olla ohi 3 vuoden päästä, loukkaantumisen takia tai muun takia. Ja sitten jos sä oot tehnyt itsestään ihan persereijän, kuka haluaa ottaa sua duuni? Niin. Et kannattaa miettiä asioita tosi pitkälle, tiedäks. Mutta jotenkin tuntuu, että näissä, kun meillä on esimerkkinä ja idoleina Conor McGregorit, jotka tekee ihan mitä tahansa. Ja sitten ajatellaan, että no mut koska Conor? Mutta sä et ole Conor, etkä saa myöskään Mike Tyson. Vaikka sullakin on hieno Tyson paita. Mutta sä et käyttäydy kuin Mike Tyson nuorena. Okei, me ollaan kaikki ainutlaatuisia, kaikilla on omat vahvuutemme. Kaikista voi tulla joku tutkimutarina ja toivon mukaan tuleekin onnistumisia. Kyllä. Mutta jos me tavallaan niin perustellaan meidän elämäämme näin, että okei, Floyd Mayweather ei saa lukea eikä kirjoittaa, että ei munkaan tarvitse, ja se on miljonääri, niin todennäköisyydet onnistumiselle on pienet. Kyllä. Ja jotenkin kun noita on niin helppo ja halpa nostaa esiin, ja sit
mä aina heitän siihen vaakakuppiin, sitten puhutaan vaikka kamppailuskeneestä, otetaan tuosta nyt vaikka jotain potkunyrkkeilijät, Tatu Maunu ja vaikka Noora Osaffu. Noora on Oikiksessa, potkunyrkkeilyn maailmanmestari, just maailmancupissa ottelee tänään vissiin finaalissa, Joo. samoin Tatu maailmanmestari. Kyllä. Aalos opiskelee jotain IT-alaa dippainssiksi. Ja hyvin näyttää menevää, että ei niinku todella menestyvä urheiluura ei automaattisesti tarkoita sitä, että siviilimaailmassa kaikki pitää vetää päin vittua. Kyllä, juuri Se ei näin. myöskään tarkoita, että sun pitää onnistuakseen urheilussa onnistua kaikkialla muuallakin, mutta jotenkin mä aina mietin, että kyllä onnistumiset luo onnistumisia ja sitten kun tehdään asioita, niin mähän teen lopulta kaiken vaan itselleni. Juuri näin. Et mitä enemmän mä osaan, mitä enemmän mulla on pääomaa, henkistä, taidollista, kenties taloudellistakin pääomaa, niin se helpompi mun on sitten niinku porskuttaa eteenpäin. Juuri näin. Ja se, että jos joku hyvä ottelija tuo nyt matki, että hän on Conor McGregor ja avaa sitä suutaan, niin älä välttämättä fanita ja ihannoi sitä päänrääpimistä, vaan fanita sen ottelua. Niin. Niin kuin Mike Tyson, niin mä en fanita sen mokailujen takia, vaan mä fanitan sitä sen, että millainen psyykkinen vahvuus sillä oli ja ylilyönti, kun se meni ennen niin kuin kehään ja kehässä. Niin kun, ja se ottelutaito, millainen se oli, kummonen eläin se oli siellä, niin mä fanitan sitä. Tai Conor McGregorista, niin mä fanitan sitä sen takia, että jos mulla sen paita olisi nyt päällä, niin se, että huikea urheilija se oli ja ottelija, mutta se, että miten se räppi päätä, niin mun ei tarvitse olla samanlainen ja rupea tekemään TikTok-videoja ja huutaa kaikille kaikkea. Niin. Mutta tämä on oikeastaan ehkä semmoinen perspektiivi tai ajatus, mitä itse mietin niin kuin ihan arkisestikin. Et mä aina sanon, että mulla on ollut tosi monta valmentajaa ja tosi monta treenikaveria ja jokainen niistä on auttanut mua eteenpäin. Kyllä. Valtaosa on näyttänyt, että älä tee näin. Joo. Jotkut on toki näyttänyt sitten, että näin kannattaa tehdä, että tämä toimii. Että tavallaan niin kuin niistä huonoista esimerkiksi kannattaa ottaa se oppi, että älä toista tätä, koska seuraamukset on vankila tai joku muu. Niin. Et silloinhan sä oot todellisesti niin kuin oppinut jotain. Ja vitsi on semmosia vaikka mun kollegoit, valmentajia, joita mä oikeasti pidän ihan läpimätinä mulkkuina, ihan ääliöitä tyyppejä. Ja valtaosa, mitä ne opettaa, niin mä oon eri mieltä. Vitsi, niillä on jotain tosi hyviä detaljeja, joista mä oon 100% samaa mieltä ja pahimmillaan vielä nappaan sen sieltä itselleni. Kyllä. Niin mun mielestä sellainen nöyryys, että vaikka mä pidän sua kyrpänä, niin sulla saattaa olla joku taito, osaaminen, mielipide, kokemus, mistä mä voin ehkä vähän ottaa silti oppia. Ja jos sä tunnistat noita asioita, niin sä pidät sen mulkunvalmentajan siinä lähellä, että sä saat sen tietyn tiedotaidon sieltä itselleen. Mutta kun jengi ottaa sitten niinku sen väärän puolen, että ottaa sen kokonaisuuden, että jotta mä voin olla vaikka noin hyvä lyömään, niin mun pitää käyttäytyä kuin Mike Tyson. Mutta toi on niinku yleensäkin tuonne elämänhallinnan taitoa ja muuta, että oot sä sitten ottelija, mikä haluaa kehittyä 10 vuoden aikana, tai sä päätät nuorena, että susta tulee hyvä valmentaja, niin kuin itse päätti parikymppisen, että mä haluan olla hyvä valmentaja, niin mä yritin poimia kaikista niitä hyviä juttuja. Ja sitten totta kai ikä tuli enemmän, niin tajus, että näähän on ihan väärin, mitä toi on tehnyt, tai toi satutti tuota toista. Niin pitäisi olla semmoinen kyky poimia niitä hyviä juttuja, kyky erottaa sitä surkeat juttua ja heittää se roskakorja, ottaa se ehkä opettavana esimerkkinä, että tätä mä en tule käyttämään. Niin, just näin. Se on ihan peruselämää, tiedätkö? On. Niin. Siis se on ihan parisuhteessa ja arjessa ja työelämässä kaikkialla. Että jos sulla on kaverit pelkkiä urpoa, niin ei susta fiksuutu. No harvoin. Todennäköisesti, niin. Ellei sä vaihda kaveripiiriä. Niin. Toi on just semmoinen, mitä vanhemmat aina lapsena niin kuin helposti katsoo omille nuorilleen, että minkälaisissa kaveriporukoissa pyöritään. Niin kyllä siinäkin on ihan semmoinen niin kuin syy. Ei se ole mikään niin kuin... Kyllä. Harvoin niitä Nobelin fysiikan palkintoja on jaettu tuolla Leppävaara-ostoskeskuksessa, missä ryöstetään lapsia. Näin niin kuin mä karrikoin, mutta näin, että jos se on se sun niin kuin ryhmä, missä sä oot, niin sä harvoin ponnistat sen oman ryhmäsi ulkopuolelle. Sä voit olla sen oman ryhmäsi älykkäin tai paras tai kovin, mutta niin kuin mitä sä itse tavoittelet, niin kannattaa vähän miettiä. Kyllä. Mun piti sanoa, kun sanoit, että sä haluaisit olla paras tai niin kuin valmentaa ja oppia valmentamista, niin mä en ole eläessäni varmaan asettanut itselleni semmoisia tavoitteita, että mä haluaisin olla
tulla hyväksi. Siis totta kai mä haluan olla hyvä valmentaja ja yritän olla hyvä valmentaja, mutta se ei ollut se, että mä olisin 20 vuotta sitten, että nyt musta tulee hyvä valmentaja. Että mä oon vaan siirtynyt valmentamiseen täyspäiväisesti, koska kukaan muu ei sitä vaikka lähiympäristössä tehnyt. Että tavallaan se lankesi, koska olen vähän vanhempi tai kokeneempi. Ja sitä kautta on sitten, että tämähän on oikeasti aika kiva, että tähän kannattaisi ehkä panostaa. Että mulla ei ainakaan mikään näistä, ihan sama ei kilpaileminenkaan koskaan ollut silleen, että kun mä oon aloittanut kilpailemisen, mä oon miettinyt, että tonne mä haluan päästä, vaan mä oon miettinyt, että vitsi, tää on aika siistiä ja päästä vähän kokeilemaan ja katsoa, että ai jaa, että tuolta voisi kokeilla tollaista, että mennä noihin kisoihin, vaikka siisti juttuja. Että semmoinen niinku uteliaisuus ennemminkin kuin se niinku tavoiteasettelu. Kyllä. Ja kyllä mullakin tuli se valmentaminen silleen, että 8-19, niin mulla vaan sanottiin, että Antti, sä vedät treenit. Mä olin, Niin. Ja sitten alkoi vetämään, niin sitten huomasi yhtäkkiä 2 vuoden päästä, että tää on niinku se mun juttu. Ja sitten mä lähdin ottelemaan sen takia muutama kerran, että mä haluan vaan sen kokemuksen itselleni, että mä ymmärrän, mitä siellä kehässä on olla. Ja mä päätin myös sen, että mä en ole ikinä kukaan tulee sanomaan, että kun Antti, sä et ollut kehässä, sä et tiedä, mistä puhut. Että se oli vaan tiedäks semmoinen, että mä halusin just sen uteliaisuuden takia ja kokemuksen takia mennä sinne kehään. Ja en kadu pätkääkään. Että oli mielenkiintoinen tie mennä sinne kehään, ottaa ne muutamat vapauttelumatsit. Mutta kyllä mulla on ollut tosi paljon fokussin valmentamisessa aina. Mutta sen takia sitä täytyy reenata paljon. Niin. Joo, ja siis valmentaminen on hyvin samanlaista kuin otteleminen, ainoa vaan, että siinä se fokus on aina niissä muissa. Kyllä. Kulunut sanonta, mitä itse käytän monesti, koska mä vähän vierastan semmoisia tähtivalmentajia. Valmentajatkin nykyisin, huomio taloudessa, niin valmentajatkin haluaa olla ottelijoita ja tähtiä olla esillä. Niin sanon näin, että otella voi ilman valmentajaa, mutta valmentaja ei voi ilman ottelijaa. Kyllä. Et me valmentajat ollaan kuitenkin niin kuin sekundaa. Se silleen, että me ollaan niin kuin ottelijalla töissä. Ja se ei tarkoita, että me ollaan merkityksettömiä tai turhia. Jos me oltaisiin täysin turhia, niin sitten meitä ei olisi olemassa, että niin evoluutio tekee. Mutta silleen, että tavallaan että tiedostaa sen oman paikkansa siinä. Siinä niin kuin se on sun työ. Ekosysteemissä. Ja mä teen niin kuin parhaani jonkun toisen eteen ja se kerää sen glorian ja sitten se jonain päivänä sanoo, että kiitti ja koko Jeesus. Kyllä. Ja ehkä sitten voisi ottaa joku fyrkankin tai korvauksen, mutta silleen, niin kuin, että se ei ole se, että jos sä haluat olla tähti, niin sitten valmentaminen ei ole mun mielestä sun juttu. Ei todellakaan. Sun pitää niinku, tämä nyt ei mikään tärkeä asia, mutta kuitenkin, että on monia tilanteita, kun mä oon ollut jonkun ottelijan kulmassa ja ottelija voittaa, niin mun ei tarvitse kiipeä sen kehään eikä häkki. Mä voin ottaa ehkä ne hammassuojat talteen, kun on hammaslääkäri tekemät, että pidetään niistä hyvää huolta. Sitten sinne voi mennä muuttaa valokuvat. Ei mua siellä enää tarvita. Että ottelija voi siirtyä juhlamoodiin ja se voi kavereiden kanssa olla. Ja ne, ketkä haluaa paistatella siinä hänen auringon sateessaan, niin voi mennä siihen. Ja mä voin mennä pukkaripuolelle, että se ei ole tärkeää. Mutta sitten taas silloin, kun ottelija häviää ja kaikki menee munilleen, niin yleensä silloin sit, niinku, sillä valmentajallakin on sit, niinku, matsin päättymisen jälkeen jonkinlainen rooli. Kyllä, tärkeä rooli. Niin, että sit sä oot siinä. Kyllä. Tosi hyviä pointteja. Hei, aika menee eteenpäin. Mistä sut löytää YouTubesta ja sosiaalisen median kanavat? Ylilyöntistudio löytyy YouTube-kanava. Siellä löytyy myös Ylilyöntipodcastin jaksot. Ylilyöntipodcast nimen löytyy myös Spotifysta ja SoundCloudista ja Applen palvelusta. Ja mut löytää ihan Jaakko Daubakka nimellä sosiaalisen median kanavista ja sieltä saa tavoitella. Ja sitten jos ollaan tapahtumapaikoilla, meillä oli Janin kanssa, jos ylilyönti oli jossain, niin aina sai tulla nyppäseen hihasta ja edelleenkin, että jos mä oon valmentamassa tai tekemässä sitten jotain videotuotoksia jossain, niin aina voi tulla moikkaa tai kadullakin. Se on oikeasti muuten tosi siistiä, että ylilyönti on kuitenkin 10 vuotta tehty. Ja 10 vuoden aikana arvatenkin kuuntelijoita on sitten tullut jo aika paljon, uusia ja vanhoja tulee ja menee, niin se on aika makeeta törmätä ihmisiin mitä erikoisemmissa paikoissa. Että hei, että mä oon kuunnellut sun podcastia tai jotain. Ja tossa ihan muutama vuosi sitten oli koirien kanssa kävelemässä Helsingin keskuspuistossa jotain maastopyöräpolkua keskellä metsää. Mä kuulin, että tulee maastopyörä ja menin vähän sivuun
että pyöräilijä pääsee jatkamaan matkaansa ja sitten se menee ohi ja sitten se pysähtyy, kääntyy takaspäin ja sanoo, että moi, että mä kuuntelen sun podcastia ja jatko matkaa. Ja se on musta niinku ihan siis vitsi siistiä, että se, jotenkin silloin tulee semmoinen olo, että että on tehnyt jotain ihan mukavaa. Kyllä. Ja yleensä vielä näihin kohtaamisiin semmoinen on, että välttämättä jengi ei muista mun nimeä, mikä ei haittaa yhtään. Ne saattaa sanoa, että sä teet sitä ylilautaa tai jotain muuta. Mutta kaikki kiinnostaa, otteleeko Robbe tai otteleeko Conor tai kuka seuraava suomalainen UFC:ssä. Että kaikki kiinnostaa se niinku kamppailu-urheilu ja se sisältö. Että se ei ole sitä, että saaks mä ottaa sunkaan kuvan, koska sä oot niin hyvän näköinen tai sä oot joku miesmalli. Vaan kaikki että se on niinku se urheilu. Ja urheilujutut. Ja silloin musta tuntuu, että ylilyönti on sitä, mitä me Janin kanssa sen haluttiin olevan. Se tavoittaa niin kuin kamppailu-urheilusta, valmentamisesta, ilmiöistä kiinnostuneet ihmisiä. Joo. Ja se on siistiä. Noi yksittäiset palautteet on superhyviä, kun juniorin kanssakin oltiin kesällä Kreikassa, niin pojan kanssa uitisin rannalla, niin joku tulee viereen olutpullo kädessä. Sitten se on silleen, että sä oot Nurmi Antti, sä teet hyviä TikTokkeja. Sitten kun poikaa tiedäks katsoo, että isä, että iskää kehuta, kun iskä somettaa, niin niistä tulee yllättävän hyvin fiiliksi, tiedäks. Että ne on tärkeä juttu ja silloin myös itsekin on ymmärtänyt sen, että kaikkea sontaa ei voi laittaa tonne someen, koska siellä on niin paljon aikuisia, varsinkin nuoria, ketkä katsoo mallia, niin kyllä mä haluan kantaa vastuun, että se sisältö on järkevä. Joo, mun mielestä se ylipäätään vastuun kantaminen on ihan niin ok. Kyllä. Hei, kiitos Jaakko. Ei mitään, kiitos kun tulit.